Vihdoinkin sain Batmanin satimeen! Jos tässä on alkamassa joku roolileikki, niin mä oon sit ulkona siitä. Se on liian myöhäistä! Sotkin juomiin ne myrkkyä! Olette kuolleita 3 minuutissa! Mitä silveilyä tämä on? Jokerin pitäisi olla kuollut. Kuuluin erokkaaseen juoneeni uskotella maailmalle olevani kuollut. Kuuluikos? Sama juone 10 vuoden työ tässä räkäpaarissa. Jos kuului, ei se minun mielestä hirveän nerokas ole. Nerokkuus määritellään jälkikäteen. 10 pitkää vuotta olen sinulle kaljaa kantanut. Ja 10 pitkää vuotta olen seurannut rappeutumistasi. Keho saattaakin olla rappeutunut, mutta mieli pelaa kirkkaammin kuin ikinä. Okei, otetaan se kiinni. Seis! Tai. Pum, pum. Jos sä oikeesti oot Batman, niin nyt käytä niitä sun supervoimia ja pelasta meidät. Batmanilla ei ole mitään supervoimia tai röntgenkatseita. Hän on vain vanha juoppo. Isomahainen juoppo. Juoppo, joka tietää, ettei kusi nouse päähän, kun rakkoa välillä tyhjetään. Batman kusi housuun. Kake, kuseminen on ainut keino poistaa myrkkyä elimistöstä. Hitto, kun ei kuseta. Idiootit! Myrkky on jo maksassanne. Kusemisella ei ole mitään merkitystä. Siinä tapauksessa. Olemme kuolleet joka tapauksessa. Kake, väistä. Suoraan valokattaisin. Jokerin pääsi vähän yllättää. Niin, Jokerin. Jokerin ylivoimainen voitto. Otetaan voiton malja sille. Et se Jokerikaan kyllä mikä penaalin terävin kynä otto. Sulla siis oli myrkkyä, et se muista. Voi vittu. Olet kuin Robin. Kutsuka joku. Ei puhuttu susta. Yksi toinen Robi. Joo. Ei. Batman! Mä en pärjää yksin! Hei! Myrkkö vaikuttaa. Enkä! Mitä? Ei ole mahdollista! Miten? 10 vuoden ankara ryyppäiminen on saanut maksani siihen kuntoon, että se prosessoi edes myrkkyjä! Juonesi on... Kaput, Jokeri! Tapaan meidät molemmat tällä pommilla. Ei myrkky vaikuttaa sormiin. Jokerin suunnitelma kaatui oman näppäryyteensä. Pimeän ritarin on aika ratsastaa jälleen. Kaupunki tarvitsee Batman-miehen.